Ja näin ensimmäinen pari avasi naisten 500 metrin SM-kisamatkan. Sisäradalla Porin Pyrinen Elma Setälä 13.05, ulkoradalla saman seuran Iiris Vuorisalo 13.60 ensimmäiset 100 metriä. Valmistautuu Milla Isokorpi ja Unna Muhonen. Ja pari voittoon Elma Setälä 4.90. Toinen pari matkalla Milla Isokorpi Porin Pyrintö sisärata, Unna Muhonen ulkoradalla Helsingin Luistin kiiteät. 12.52 Millan 100 metrin avaus, Unna Muhonen 13.23. Valmistautuu Oona Koivupuisto ja Merivuokko Hannula. Anteeksi, mä täällä säikähdin itsekin. Pieni kömmähdys tuli siinä, kaatuminen, ja maaliin luistelee Unna. Villinä Suomalainen Helsingin Luistin kiiteistä sisäradalla ja Porin Pyrinen Laura Kivioja ulkoradalla. 11.21 Lauralle, Villinalle 11.66 100 metriä. Tämän parin jälkeen vaihdetaan miesten sarjaan, valmistautuvat Seppo Saarinen ja Juha Sameri ensimmäisessä parissa. Tässä nähdään naisten sarjan kovinta vauhtia. Laura Kivioja 41.74. No niin, toinen pari. Porin Pyrinnön poikia molemmat Veikka Kaiku sisäradalla, Mikael Jansson ulkoradalla. Veikka 12.13 100 metriä ja Mikael 12.67. Ja lähettäjänä toimii tosiaan toinen luottomiehemme, eli Giuliano Prisada. Veikka Kaiku 46.18. Ja näin ampaisivat suorastaan matkaan Juuso Lehtonen ulkoradalla Seinäjoen urheilijat ja Tuukka Suomalainen sisäradalla Helsingin Luistin kiiteät. Tuukka 10.17, Juuso 10.25. Sieltä! Kiinni! Get! Vielä! Go! Ai, hieno loppukirikamppailu. Tule! Todella jännittävää. Ja näin Juuso